Tunnistautumisella tarkoitetaan sitä, että ostaessasi kuponkipelejä myyntipaikasta osoitat esimerkiksi Veikkauskortilla olevasi Veikkauksen rekisteröitynyt asiakas. Jotta voit tunnistautua pelatessasi, edellyttää se ensin rekisteröitymistä. Rekisteröityminen on helppoa. Se onnistuu Veikkauksen verkkopalvelussa osoitteessa veikkaus.fi/liity tai Veikkauksen omissa pelisaleissa. Verkkopalvelussa rekisteröitymiseen tarvitset verkkopankkitunnukset. Jos rekisteröidyt mieluummin henkilökuntamme avustuksella, se onnistuu Veikkauksen omassa pelisalissa. Mukaan tarvitset voimassa olevan kuvallisen henkilöllisyysasiakirjan. Veikkauksen asiakaspalvelu auttaa kaikissa rekisteröitymiseen ja tunnistautumiseen liittyvissä asioissa. Rekisteröitymisen jälkeen voit tunnistautua pelatessasi Veikkauskortilla, ajokortilla, henkilökortilla, Kela-kortilla tai Veikkaussovelluksen mobiilikortilla. Kun pelaat tunnistautuneena, pysyt kartalla pelihistoriastasi, kuten voitoista ja tappioista. Yksi tunnistautumisen eduista on ehdottomasti se, että saat voitot talteen peli- tai pankkitilillesi, vaikka voitto tosite olisi hukassa tai joutunut vaikka housujen taskussa pesukoneeseen. Pidetään pelaaminen ilopuolella.